kerro mulle, tämän konferenssin teema on Jeesus. Niin kuin, ja voisiko se nyt olla niin kuin enemmän niin kuin pähkinän kuoressa kuin niin. Kyllä. Niin tota, kerro mulle ihan se, että kun mä tiedän, että sä oot uskovainen, joo, että niin kuin viime aikoina, mitä on sellaista niin kuin Jeesuksessa, mitä sä oot ajatellut tai oppinut? Tai jotain semmoista, niin kuin, tiedätkö, että kyllähän me niin kuin tiedetään paljon asioita, mutta mikä on niin kuin sille oikein, niin kuin, että sä oot oikein niin kuin tajunnut jonkun asian? Joo. No kyllä mulle on tullut todella tärkeäksi, kun mä oon asunut Israelissa noin 20 vuotta, niin juutalainen Jeesus. Okay. Että miten paljon niistä asioista, mitä Jeesus teki ja opetti, niin miten paljon ne on itse asiassa läsnä juutalaisuudessa edelleen. Ja Jeesuksen niin kuin koko elämän keskus ja se kaikkein tärkein kohta oli temppeli Jerusalemissa ja se toisen temppelin ajan juutalaisuus. Ja se on jotenkin mun mielestä ihmeellistä ja mä haluaisin, että kaikki uskovat vois kokea sen, että kun sä oot siellä maassa ja niin kuin sen kansan keskellä ja sä kuljet niissä paikoissa ja sä näet ne eteläiset portaat, missä Jeesus opetti temppelissä, niin se on jotenkin aivan ihmeellistä ajatella, että niin kuin on olemassa sellainen niin kuin historiallinen Jeesus ja sellainen todellinen Jeesus, joka oli täällä maan päällä, eikä vaan niin kuin sellainen hengellistetty versio. Ja kun Raamattu sanoi, että Jeesus oli kaikessa kiusattu niin kuin mekin, että niin kuin sanotaan, että hän kantoi meidän sairaudet ja me ollaan parannettu hänen haavainsa kautta, niin se tarkoittaa sitä, että kun hän oli ihmisruumissa, niin hän kärsi aivan kaiken ja koki aivan kaiken, mitä me koetaan, vaikka hän pystyi kokemaan sen ilman syntiä. Niin mun mielestä se on niin kuin valtava sellainen asia, että ja kun mä pääsiäisenä ajattelin sitä kovasti, että kun Raamattu sanoi, että Jeesus kantoi ne, niin kuin ne meidän synnit ja kaikki sairaudet. Ja mä ajattelin sitä, että jos mulla on joku kohta mulla vinossa tai mulla on vaikka riita jonkun ihmisen kanssa, niin se vaivaa mua koko ajan ja se vaivaa mua jopa fyysisinä oireina. Niin mä ajattelin sitä, että kun hänen päällään oli koko maailman syntitaakka, niin että miten hän niin kuin pystyi sen kantamaan. Niin se oli niin kuin sellainen valtava oivallus, että kun hän kaatuu sen ristin painon alla, niin se ei olekaan vaan se puu, vaan se taakka, sen täytyy olla aivan hirvittävä, minkä hän kantaa. Kaikki viha, kaikki pahus, mitä on koskaan maailmassa ollut tai tulee olemaan. Joo, joo. Ja mä näen susta, että se on todella niin kuin se on niin kuin mennyt kotiin, tai niin kuin miten sanoit, että sä oot todella niin kuin tajunnut sen asian. Joo, kyllä. Ja tietenkin sitten se hänen rakkautensa, että miten se voisi olla niin kuin niin suuri, että se niin kuin, miten se voikaan olla niin suuri, että se haluaisi niin kuin kantaa kaiken tuon. Että mä oon ajatellut monta kertaa taas niin kuin sitä, että okei, että hän niin kuin meni ristille ja sitten niin kuin niin kuin ihminen tekisi varmaan sit siinä vaiheessa, kun hän tajuaa, niin kuin, että se taakka ja kaikki se pimeys ja se helvetti niin kuin tulee hänen päälle. Että hän niin kuin sanoisi, että okei, nyt riittää, nyt mä lähden tästä näin. Joo. Mutta että hän ei lähtenyt, että niin kuin hän jäi, että rakkaus jäi. Kyllä. Joo. Se on, joo. Ja se, että Jeesuksessa on niin paljon, niin kuin, nyt tuokin mitä sä niin kuin sanot. Se on niin kuin maailma itsessään, se on niin iso asia. Ja sitten hänessä on niin, kuin niin monia muita aspekteja, jotka on niin, kuin niin suuria, että kyllä. Häntä ei voi niin kuin ammentaa tyhjiin millään tavalla. Hei, ja nyt tota, niin vielä täällä konferenssissa me ollaan, mä oon Roopen kanssa, Hakola Roopen kanssa. Ja mulla on täällä mahdollisuus kysyä ihmisiltä, niin mähän kysyn. Ja tota niin, mä olisin kysynyt Jeesuksesta sulta, koska mä tiedän, että sä oot uskovainen. Joo. Ja tota, niin Jeesus on miksi konferenssin teema, no se nyt ihan ymmärrettävä, koska tämä on kristillinen konferenssi, niin se on sille hyvä. Mutta sä oot ollut varmaan jo aika kauan uskovainen, eikö niin? No, tai mitä sanaa käytetään, kristitty, mutta niin kuin, että sä seuraat Jeesusta. Kyllä, joo. Jeesusta. Joo. Niin tota, nyt niin kuin viime aikoina, se on vaikka viime viikkona tai jopa viime vuotena, mikä on semmoinen asia Jeesuksesta, niin kuin mikä on sulle semmoinen, niin kuin mikä sä oot oppinut? Tai niin kuin sillä, niin kuin, että sulla on ollut tapetilla, koska se hänessä on hirveästi asioita, mutta jotakin yleensä meillä aina menee jakeluun, tiedätkö silleen. Niin mitä sulla on niin kuin ollut silleen, että No mä oon oppinut tässä lähiaikoina just enemmän luottamaan Jeesukseen ja siihen, että voi tehdä niin kuin levosta käsiä asioita.
mä itse vedän tuota kollektiota, se on ollut aika raskasta ja sillä tavalla ollut opiskeluita ja kaikkea, niin toppii tuomaan ne huolet ja murheet ja kaikki asiat, niin kuin sanassa Jeesus lupaa, että tulkaa minun tyköni kaikki, ketkä tekevät raskasta työtä ja se, että, niin kuin, että minä olen lempeä sydämeltäni ja nöyrä sydämeltäni, minä annan teille levon, niin se jotenkin se lepo on puhutellut paljon itseä tässä. Onko sä huomannut jotain semmoista, miten se toimii tai mitä? Mä tiedän, että se ei välttämättä, tärkeintä on myös se, mitä tapahtuu siellä sisällä, koska se kuitenkin meitä ohjaa, mutta miten se toimii esimerkiksi sun kohdalla? No, tämä on tämmöinen varmasti, mitä koko elämän tuu opettelemaan, mutta niin. Tällä hetkellä se on sitä, että ei kiirehdi koko ajan, pysähtyy ja pysähtyy myös niin kuin rukoilemaan ja hiljentyy myös Jumala edessä ja on sillä lailla, niin kuin viettää omaa aikaa. Vähän niin kuin menee sinne kammioon, mikä niin. Se on semmoinen itselle oma juttu, että voi mennä kuuntelemaan jotain hyvää musiikkia tai luontoon tai tälleen. Ja, joo. Ja myös sitten niin kuin oikeasti, no kyllä mä tykkään siitä, että menee ihan polvilleenkin ja rukoilee ja jättää kaikki sillä lailla, niin kuin Jumalan eteen. Ja... Joo. Mä tajun. Siis tajun. Kyllä mä tajun, toi on hyvä. On todella hyvä. Joo. Kun sä sanoit niin kuin siitä, että se, niin kuin, joku, sanoit, joku ihmettelee, kun sanoit, että mä vedän sitä kollektiota, niin mikä on se kollektio? Eli kollektio on tämmöinen YouTubettajien verkosto, jossa on tosiaan Avainmedia, Missionuoret, Suomi mukana ja sitten Uskovaisnuoret, josta mä oon sitten edustamassa. Ja tää on tosiaan tämmöinen nuorten tubettajien verkosto, johon me halutaan koota kaikkia uskovaisia tubettajia, nuoria tubettajia. Joo. Ja tuoda ne sitten playlisteen ja Feature Channelsien kautta. Ja halutaan viedä evankeliumme eteenpäin tubessa, tavoittaa kaikki Suomen nuoret, koska suomalaiset nuoret on siellä kännyköillä niin. Ja on siellä YouTubessa. Ja ne seuraa tubettajia, hakee roolimalleja heistä ja sitä kautta halutaan tuoda sitä meidän aitojen persoonien ja meidän niin kuin elämän kautta Jumalan rakkautta siellä, missä nuoret ovat. Ja myös suoraa sanomaa, mutta ennen kaikkea sen meidän, niin kuin, meidän elämän kautta. Joo. Tuo kuulostaa kauhean semmoiselta niin kuin tärkeältä tehtävältä. Mä luulen, että säkin ajattelet niin, koska sä teet sitä. Mutta musta se kuulostaa tosi tärkeältä tehtävältä. Jopa tämmöinen vanhempi tubettajakin niin kuin on ihan sitä mieltä. Jee. Kiitos, Roope. Joo. Kiitoksia.